Tämä yhdysvaltainen kulttuuri on aivan erilaista kuin missään muualla maailmassa. Se on hyvin ainutlaatuista, kun ajattelee, että täällä neekeritkin ovat mustempia kuin esimerkiksi Suomessa, Ruotsissa tai Tanskassa. Se on aivan totta. Mä oon nähnyt livenä niin monta neekeriä, että tosikaan. On muslimeja. Täällä on vaikka mitä. Täältä löytyy niin köyhiä kuin rikkaitakin. Täällä on köyhäkin köyhempiä kuin Suomessa. Täällä on niin köyhiä, että ihmisillä on kerta kaikkiaan mitään ja siitäkin vielä puolet vero. Tosiaan. Se johtuu juuri siitä, että on niin rikkaitakin, ettei tosikaan. Täällä on rikkaat jopa niin rikkaat, omistaa koko Washingtoni. Joka jätkä omistaa koko Washingtoni. Saatana, se on tosi. Kissat ulvovat yöllä paljon lujempaa kuin Suomessa. Kuuluu kauhea mourintaa. Kanat kotkottavat kahta kauheammin. Siat hirnuvat kuin hevoset. Satiaiset ovat siilinkokoisia perkele. Tää ei ole pakko uskoa, mutta Yhdysvalloissa kaikki on toisin. Sekin on tosi. Täällä annetaan niin Washingtonista käsi koskematta mihinkään. Hei.